Talvi. Synkkä, pimeä, märkä, kylmä. Vuoden aika, jos yhdistyy suunnilleen kaikki paskimmat sääilmiöt. Varsinkin jos ei tule lunta ja pakkasta. Aurinko pakenee, maailma on musta. Ei tee mieli herätä aamuisin. Ihmiset sulkeutuu 4 seinän sisällä ja käpertyy vilttiä vilusta väristä. Moro. Mä mietin, että pitäisikö lähteä tänään vaikka uimaan. Niin, joskus illalla tyyli. Joo. Selvä. No niin, moro. Kukaan ei jaksa lähteä mihinkään. Missä ei tapahdu mitään. Mulla on aina ollut taipumus tylsistyä talvikuukausien aikana. Tylsisty kuuntelemaan marinaa siitä, kun aina on rumaa ja kolea tai liian vähän energiaa tehdä yhtään mitään. Vähäpoikana mä tykkäsin kääntää veistä näiden valittajien haavoissa kerskailemalla sille, että pimeydellä ja kylmyydellä ei ole muuhun mitään vaikutusta. Tai jos on, niin sit voimistava. Se on ihan totta. Mä sain edelleen sairasta motivaatio siitä, että muut tekee talvesta itselleen niin helvetin hankalaa. Jos floskakeli ei miellytä, niin lennä Kanarian rantaklubeilla voitelemaan ittees aurinkorasvaan. Ja jos et voi lähteä, sopeudu elämästä täällä Pohjolassa lakkaa ruikuttamasta. Se, että yleisesti kaikkialla vähän hiljaisempaa, tarjoaa mahdollisuuden tarkastella asioita kaikissa rauhassa. Talvi on helkkari hyvää aikaa pohtia vähän omia tavoitteita ja selvittää, mitä tulevaisuudelta oikein haluaa. Ja todistaakseni teille ja itselleni, että mä tässä vaihan lämpimikseni lätisin. Mä haastan itteni parantamaan mun elämänlaatua niin, että kevään koittaessa joulukuinen Iisakki on pelkkä varjo verrattuna tähän uuteen. Eli seuraava 90 päivän ajan alkaa tästä päivästä, eli joulukuun 1. ja päättyy helmikuun 5. Tulee mun selvittämään mun pääkoppani suuruiset sokkelot ja täyttämään sen tiedolla ja tahranvoimalla, joka siivittää mun henkisen elämän uudella tasolla. Mä aion vahvistaa mun ruumista semmoisella tavalla, mikä palvelee mua ihan mihin tahansa tilanteeseen mä joudunkin. Mä aion keskittyä itsen eteen, ettei ikä sit joskus ole se este niillä unelmilla, mitä mä en ehtinyt nuorempaan toteuttamaan. Mä annan mun luovuuden päästä valloille ja vihdoin tuottaa enemmän kuin kuluttaa. Jo aika tarttua toimeen, kartuttaa osaamista, hioa taitoja, kunnes työ alkaa kantaa hedelmää. Tämän kaiken mä asetan tavoitteekseni. 3 kuukautta, 90 päivää, olkoon tuleva talvi käänteen tekevä. Koska kevät koittaa nopeammin kuin arvaatkaan.